vuodesta jättivät. Jopa väärinkäsityksiä on syntynyt tästä raportin ehdotuksesta, että tuuli- ja aurinkovoimaloiden kiinteistövero otettaisiin huomioon tässä järjestelmään kuuluvassa valtionosuuden tasauksessa. Selvityshenkilöt arvioi tätä asiaa puhtaasti valtionosuusjärjestelmän ja kuntien rahoituksen näkökulmasta. Ja on hyvä huomata, että tämä heidän esitys ei ole vielä hallituksen esitys. Hallitus tulee omalta osaltaan arvioimaan tätä samaa asiaa laajemmasta näkökulmasta. Hallituksen iso tavoite on puhtaan siirtymän edistäminen ja se, että kunnilla on jatkossakin kannustimet satsata tällaisiin puhtaan energian investointeihin ja hallitus on sitoutunut edistämään tätä puhdasta siirtymää, innovaatioita, uusien teknologioiden käyttöönottoa. Ja me tunnistetaan se, että tähän edistämistyöhön liittyy myöskin kuntien päätökset. Ja siksi haluan korostaa, että pidän itse tärkeänä ja hallitus on sitoutunut siihen, että kunnilla säilyy jatkossakin kannustin tehdä tällaisia puhtaan siirtymän investointeja, kuten tuulivoimainvestointeja. Sanotaan siis tämä nyt vielä kerran kirkkaasti, eli tuuli- ja aurinkovoimaloiden kiinteistöverotuloja ei olla kunnilta tällä uudistuksella viemässä, vaan kiinteistöverotulot kuuluu niille nyt ja tulevaisuudessa. Ja mitä laajempaan kuvaan tulee, niin tuulivoimarakentamisen suunnitteluun ja rakentamiseen vaikuttavia uudistuksia on ympäristöministeriössä valmisteilla useissakin eri hankkeissa. Edistämme niin maatuulivoimaa kuin merituulivoimahankkeita, Länsi-Suomen ohella myöskin Itä-Suomen hankkeita ja maanomistajien asemaa lunastuksissa. Edelleen kehitämme yva-rajan laskentaa, etäisyyssääntöjen määrittelyä ja maisema-arviointia. Avustuksiakin on myönnetty ja nämä kaikki uudistukset perustuvat hallitusohjelman keskeisiin kirjauksiin tähän teemaan liittyen. Oikeastaan voi sanoa, että koko hallitusohjelman tällainen keskeinen pilari oli se, että Suomi tähtää olemaan puhtaan energian edelläkävijä. Tämä tarkoittaa muun muassa puhtaan energian tuotannon lisäämistä ja esimerkiksi tuulivoiman osalta hallitusohjelma lähtee siitä, että tuulivoiman toimintaedellytyksiä kehitetään sähkötuotannon lisäystarpeesta huolehtien. Tahto puhtaan energian edistämiseen ja sen tukemiseen on siis vahva. Itse pidän kuntien ja alueiden elinvoiman näkökulmasta tärkeänä myöskin luvituksen sujuvoittamista. Ja tähän tavoitteeseen liikutaan tekemällä valtion aluehallinnon uudistus, jossa luvitusprosesseja yhtenäistetään ja samaan aikaan myöskin ympäristöministeriössä viedään eteenpäin yhden luukun hanketta, joilla kaikkiaan tätä luvitusprosessia sujuvoitetaan. Elinvoima ja tulevaisuuteen katsova tekeminen, mahdollisuuksien luominen, ne ovat keskiössä kuntien kaikessa tekemisessä yhä vahvemmin. Tätä tavoitetta pitää ajatella laaja-alaisesti ja eri kulmista, ja sitä hallitus tekee muun muassa investoimalla infraan, teollisuuspoliittisella strategialla, ympäristöministeriön hankkeilla ja osaamisen vahvistamisella koko Suomessa, jotta kunnissa on selkeää näkymää ja tukea tälle tärkeälle työlle. Hyvät ystävät, näillä sanoin haluan toivottaa teille oikein antoisaa webinaaria ja kaikkea menestystä tärkeille hankkeille. Kiitos vielä kunta- ja alueministeri Anna-Kaisa Ikoselle tervehdyksestä. Siellä vilisi sanoja, kuntien rooli on muuttunut, valtionosuusjärjestelmä, kiinteistövero, puhtaan siirtymän edistäminen, kuntien rooli tässä kokonaisuudessa. Puhuttiin luvituksesta ja elinvoimasta muun muassa. Katsotaanpa seuraavaksi, miten kuntapäättäjille tekemän tuulivoimakyselyn tuloksissa aiheeseen on otettu kantaa. Sitä meille tulee esittelemään kollegani Bursonin datan ja analyytiikan asiantuntija Teo Mertsiä. Ole hyvä. Kiitos Riku ja tervetuloa myös minun puolesta seuraamaan tätä webinaaria. Sen suuremmitta puheitta aletaan heti käymään läpi tutkimuksen tuloksia. Eli Voimaa tuulesta koalitio toteutti loppuvuodesta 2024 kuntapäättäjille suunnatun tuulivoimakyselyn, jossa kartoitettiin kuntapäättäjien asenteita, näkemyksiä uusiutuvan energiaan, erityisesti tuulivoimaan liittyen sekä niiden mahdollistamiin teollisiin investointeihin.
Ja kyselyyn kutsuttiin tosiaan vastaamaan kunnan hallitusten ja valtuustojen puheenjohtajisto sekä kunnan ja kaupungin johtajat. Kyselyyn saatiin vastauksia hyvin läpi Suomen. Länsi-Suomi, Etelä-Suomi, Pohjois-Suomi siellä hyvin tasaväkisesti edustettuna. Itä-Suomesta saatiin hieman vähemmän vastauksia, mikä selittyy osittain toki sillä, että alueella on vähemmän tuulivoimaa. Ja ohessa näette myös tässä jatkotarkastelussa käytetyn suuraluejaon, eli tosiaan tuloksia tullaan tarkastelemaan kaikki vastaajat kattavina kokonaisuuksina sekä taustamuuttujistain, josta suuraluejako on yksi niistä. Puolueiden osalta keskusta, kokoomus, perussuomalaiset ja SDP hyvin edustettuna ja maakunnittain Pohjois-Pohjanmaa, Lappi, Keski-Suomi siellä myös vahvasti. Ja poliittiset päättäjät oli siellä suuressa roolissa kyselyyn vastanneista. Katsotaan sitten hieman, että mikä se uusiutuvan energian status kunnissa tällä hetkellä on. Eli 2/3 kuntapäättäjistä kertoo kunnassaan olevan tällä hetkellä toiminnassa tai suunnitteilla teollisen mittakaavan sekä tuuli- että aurinkovoimahankkeita. Ja jopa 1/5 kertoo, että kunnissa on suunnitteilla tai toiminnassa myös vetyhankkeita tai akkuvarastoja. Ja kaiken kaikkiaan yli 10% vastaajista kertoi myös, että kunnissa on kaikkia näitä hankkeita. Otetaan sitten katsaus suhtautumiseen tuulivoimaan ja miten se on muuttunut tässä hiljattain. Yli 1/3 kuntapäättäjistä kokee, että suhtautuminen tuulivoimarakentamista kohtaan on muuttunut myönteiseen suuntaan valtuustokauden aikana, joka tosiaan alkoi vuonna 2021, ja alle 1/3 puolestaan kokee, että suhtautuminen on heikentynyt. Polarisaatiota on nähtävissä erityisesti Pohjois- ja Itä-Suomen vastaajien keskuudessa, mutta kuitenkin Itä-Suomen kuntapäättäjistä puolet kokee, että asenteet tuulivoimaa kohtaan on muuttunut myönteisimmiksi. Ja yli puolet vastaajista myös kertoo, että tuulivoimahankkeet on kohdannut merkittävää vastustusta kunnassa. Ja siksi me kysyttiinkin, että mitä kunnat voisivat sit omalta osaltaan tehdä näiden hankkeiden hyväksyttävyyden edistämiseksi. Siellä nousee etenkin poliitikkojen valistaminen ja informointi aiheesta, mutta myös vedottiin, että kuntapäättäjien tulisi edistää tuulivoimahankkeiden hyväksyttävyyttä kuntalaisten keskuudessa. Vastauksissa nousi etenkin juuri tämä avoin tiedottaminen ja vuoropuhelu siellä kunnan sisällä, myös hankkeiden sijoittelu etäämmäksi asutuksesta, lähemmäksi siirtolinjoja sekä lähemmäksi niitä sähkön suurkuluttajia. Myös peräänkuulutettiin selkeämpiä sääntöjä ja ohjeistuksia tuulivoimarakentamiselle. Seuraavassa meillä on muutamia tuulivoimaan, uusiutuvaan energiaan, teollisiin investointeihin liittyviä asenneväittämiä. 2/3 kuntapäättäjistä kokee, että tuulivoimahankkeet toisi kunnalle merkittäviä verotuloja ja että uusiutuvaa energiaa vaativat teolliset investoinnit on ratkaisevan tärkeitä kunnan elinvoiman kannalta. Siinä oli 2 ylintä väittämää ja pureudutaan seuraavassa vielä vähän tarkemmin muutamaan muuhun väittämään. Yli puolet vastaajista pitää tuulivoiman lisätuotantoa ja uusiutuvaa energiaa edellytyksenä teollisten investointien saamiseksi kuntaan. Ja erityisen tärkeä rooli näiden investointien houkuttelemisessa Itä-Suomeen näkyy selkeästi tässä oheisessa kaaviossa. Puolueiden osalta etenkin SDP:n keskustan näkemykset hyvinkin positiivisia ja perussuomalaisistakin useampi kuin joka 5 pitää tuulivoimaa ja uusiutuvaa energiaa edellytyksenä investointien saamiseksi sinne kuntaan.
Ja joka kolmas kuntapäättäjistä katsoo, että uusiutuvan energian lisätuotannolla olisi merkittäviä haittoja oman alueen ympäristölle sekä kuntalaisten viihtyvyydelle, mutta kuitenkin yli puolet katsoo, että sillä ei olisi merkittäviä haittoja. Pohjois-Suomen kuntapäättäjien näkemykset näistä uusiutuvan energian lisätuotannon haitoista korostuu, mutta vain ani harva Itä-Suomen kuntapäättäjistä puolestaan katsoo, että lisätuotannolla olisi merkittäviä haittoja. Tämä Pohjois-Suomen tilanne energiantuotannon näkökulmasta on meille kaikille yhteinen haaste, mutta myös tuo Itä-Suomen hyvä tilanne ansaitsee tässä erityismaininnan. Ja vähiten haittoja alueen ympäristölle ja kuntalaisten viihtyvyydelle nähdään SDP:n ja kokoomuksen kuntapäättäjien keskuudessa. Katsotaan seuraavaksi hieman tuulivoiman lisärakentamisen mahdollisuuksia alueilla. Noin puolet kuntapäättäjistä piti tuulivoiman lisärakentamisen mahdollisuuksia hyvinä ja neljännes erittäin huonoina. Länsi-Suomen kuntapäättäjät arvioi tuulivoiman lisärakentamisen mahdollisuudet myönteisimmiksi siitä huolimatta, tai ehkä juurikin siitä syystä, että alueella on jo totuttu siihen tuulivoimaan, ja sitä paljon jo löytyy alueella. Suurimpien puolueiden osalta kielteisimmät näkemykset tuulivoiman lisärakentamisen mahdollisuuksista, etenkin perussuomalaisten keskuudessa. No, me myös selvitettiin, että mitkä niitä tuulivoiman lisärakentamisen esteitä sitten vastaajien mielestä on. Siellä korostuu etenkin sopivien alueiden puute, kuntalaisten kielteiset asenteet tuulivoimaa kohtaan sekä tuulivoimaloiden maisemavaikutukset. Ja sopivien alueiden puute korostuu etenkin Etelä-Suomen alueella ja Etelä-Suomen päättäjien keskuudessa. Maisemavaikutukset, puolustusvoimien asettamat rajoitteet, puutteelliset kanta- ja siirtoverkkoyhteydet korostuu puolestaan Itä-Suomessa ja Pohjois-Suomessa sitten sekä kuntalaisten että poliitikkojen keskuudessa esiintyy hieman enemmän kielteisiä asenteita tuulivoimaa kohtaan suhteessa muihin alueisiin. Pohjois-Suomessa puolestaan ei kärsitä yhtä lailla sopivien alueiden puutteesta. Siirrytään seuraavaksi uusiutuvan energiatuotannon mahdollistamiin teollisiin investointeihin ja niiden hyötyihin alueelle. Verotulojen kasvu, työpaikkojen lisääntyminen nähdään selvänä uusiutuvan energiantuotannon mahdollistamien teollisten investointien tärkeimpinä hyötyinä kunnille. Ja oikeastaan kaikki nämä hyödyt nähtiin hyvin yhtäläisenä läpi näiden alueiden, mutta ehkä aineistossa korostui vielä se, että Itä-Suomen kuntapäättäjät etenkin korostaa näiden uusien palveluiden ja yritysten kehittymistä teollisten investointien myötä. Ja kuinka todennäköisenä sitten sitä uusiutuvan energian perustuvan teollisuustuotannon sijoittumista kuntaan pidetään 20-luvun loppuun mennessä? No, 3/5 kuntapäättäjistä pitää todennäköisenä, että tätä teollisuustuotantoa sijoittuu juuri heidän kunnan työssäkäyntialueelle. Ja vain 1/6 piti tätä erittäin epätodennäköisenä. Nostaisin vielä esiin Pohjois-Suomen, jossa yli 1/3 kuntapäättäjistä pitää uuden teollisuustuotannon sijoittumista kuntaan erittäin todennäköisenä. Ja puolueiden osalta, teki SDP:n kuntapäättäjistä yli 70% pitää uusiutuvaan energiaan perustuvan uuden teollisuustuotannon sijoittumista kuntaan todennäköisenä, ja perussuomalaisistakin joka 4. Lopuksi vielä hieman nostoja kuntapäättäjien ajatuksista uusiutuvan energian hyödyistä ja haitoista kunnalle. Siellä korostuu tai nostettiin esiin toki ympäristölle aiheutuvat haitat, mutta myös hyödyt, kuten verotulot ja positiiviset vaikutukset yritystoiminnalle. Kyselystä ja aineistosta näkyykin, että meillä läpi Suomen löytyy
löytyy päättäjiä, jotka vielä suhtautuu ehkä kielteisesti tuulivoimaan, mutta myös paljon kuntia, joissa uusiutuvan energian rooli nähdään erittäin merkityksellisenä kunnan elinvoiman kannalta. Ja ehkä olennaista onkin tämä hankkeiden sosiaalinen hyväksyttävyys, jolla saadaan näitä hankkeita eteenpäin. Kiitos. Erinomaista. Kiitos paljon, Teo. Ajatuksia tuli mieleen ja nousi kiinnostavia yksityiskohtia. Onneksi pääsemme niihin pureutumaan hetken päästä tarkemmin täällä paneelikeskustelun muodossa ja panelistien kanssa, mutta ennen sitä vielä me saadaan yksi kommenttipuheenvuoro aiheesta. Meillä on täällä paikalla tuulivoimakuntien verkoston puheenjohtaja, Iin kunnanjohtaja Marjukka Manninen. Ole hyvä, Marjukka. Hyvää huomenta minunkin puolestani ja kiitoksia kutsusta tänne kommentoimaan tätä tutkimusta. Olen tosiaan Marjukka Manninen ja Iin kunnanjohtaja ja myöskin tämmöisen löyhän, mutta erittäin hyvä ja tehokkaan kuntajohtajien tuulivoimaverkoston puheenjohtaja. Tätä tutkimusta ja sen tuloksia kun luki ja seurasi, niin voisi sanoa, että ei mitään uutta auringon ja tässä tapauksessa ei myöskään mitään uutta tuulen alla. Eli tämä peilaa erittäin hyvin sitä tuntumaa, mikä meillä on tuolta kentältä. Tässä näkyy hyvin selvästi se, että ne alueet, joissa tuulivoimaa tällä hetkellä jo on, ovat ehkä päättäjät siellä, ovat valveutuneita, tietävät hyvät puolet, mahdollisuudet, ja myöskin mahdollisuuksien realistisuuden ja myöskin ne jatkoasiat paremmin kuin sitten ehkä ne alueiden päättäjät, jotka eivät ole vielä asiaan niin vihkiytyneitä. Itä-Suomessa näyttäytyy tosi isoja mahdollisuuksia ja ajatuksia siitä, että mitä kaikkea voidaan tehdä tässä ja se on hyvä asia. Ja toivotaan tietenkin kaikki yhdessä, että myöskin Itä-Suomessa uusiutuvan energian hankkeet lähtevät käyntiin ja ne esteet, mitä siellä mahdollisesti tällä hetkellä on, niin saadaan ratkaistua. Tässä tutkimuksessa näkyy myöskin selkeästi se ikään kuin toinen aalto, eli aikaisemmin puhuttiin vain pelkästään tuotannosta ja sen mahdollisuuksista ja myöskin tuloista ja työpaikoista ja niin edespäin. Mutta niillä alueilla, jossa on tuulivoimaa ollut jo tovin aikaa, niin tällä hetkellä se kiinnostuksen kohde liittyy ja myöskin hankkeet liittyy nimenomaan siihen, että millä tapaa me saadaan koko Suomen mittakaavassa hyödynnettyä se puhtaan energian tuotanto, mikä meillä on vahvaa ja mikä muun muassa tällä hetkellä voimassa oleva hallitusohjelma aika pitkälti nojaa siihen, että me tulemme Suomessa tekemään puhtaaseen energiaan liittyviä tuotannollisia investointeja ja se tulee olemaan yksi niistä isoista tukijaloista, millä Suomi saadaan nousuun. Ja me tietenkin halutaan kunnissa olla mukana mahdollistamassa tätä kokonaisuutta täysmittaisesti. Mutta niin kuin tuossa kuntaministeri ensimmäisessä puheenvuorossa ja tervehdyksessään sanoi, niin on äärettömän tärkeää se, että hyödyt tulevat täysimääräisesti sinne, minne haitatkin. Meidän pitää pystyä avoimesti keskustelemaan siitä, että ne alueet, minne uusiutuva energia ja varsinkin tuulivoiman hankkeita tehdään, siitä tulee aina myöskin tiettyjä haittoja ja ne alueet eivät ole muussa käytössä. Ja tämän vuoksi on tosi tärkeää, että me jatkossakin ruokitaan tätä Suomen hyvää mallia, jota muun muassa Ruotsissa tällä hetkellä ihaillaan ja sinne tämän tyyppiseen malliin aiotaan myöskin siirtyä. Ja tämän vuoksi on tärkeää, että me jatkossakin pysytään siinä ratkaisussa, että ei lähdetä kikkailemaan, ei verotulojen siirtämisellä eikä myöskään valtionosuuksia pienentämällä haitata sitä motivaatiota, mikä tällä hetkellä kunnilla on oikeasti kaavoittaa ja hankkia näitä uuden ja tulevan ja puhtaan energian hankkeita. Tässäkin asiassa yhteistyö on se, joka ratkaisee ja asenne on se, joka ratkaisee. Rohkeilla vedoilla ja hyvällä realistisella yhteistyöllä me saadaan näitä asioita eteenpäin. Kiitos. Kiitos, Marjukka. Erinomainen tiivistys aiheesta. Yhteistyö ratkaisee, asenne ratkaisee, herättää kuitenkin
tunteita kysymyksiä, olemme vaalikeväässä. Onneksi tästä pääsemme nyt jatkamaankin tarkemmin aiheen tiimoilta, kun siirrymme meidän paneelikeskusteluosioon. Hyvää huomenta, panelistit. Lämpimästi tervetuloa tänne viestintätoimisto Bursonin studiolle. Olette matkanneet myöskin eri puolilta Suomea paikan päälle ja pääsemmekin näkemään monipuolisesti nyt sitten keskustelemaan, miltä teidän näkökulmasta aihe kokonaisuudessaan vaikuttaa. Meillä on täällä, ei kuitenkaan kovin kaukaa tulleena, Tuomas Tikka, Kemian teollisuus ry:n johtava asiantuntija. Hyvää huomenta. Huomenta ja kiitoksia kutsusta tänne näin. Kiitos. Sitten meillä löytyy Paula Aikio-Talgren, Savon yrittäjien toimitusjohtaja. Hyvää huomenta. Kyllä vaan ja kiitoksia kutsusta. Ja seuraavana Aapo Koivuniemi, toimitusjohtaja Apo Energyn ja Voimaa tuulesta koalition jäsenyrityksen edustaja. Huomenta ja kiitoksia tilaisuuden järjestelyistä ja mukavaa, että kaikki ovat päässeet paikalle. Juurikin näin. Ja vielä neljäntenä laidasta löytyy Pohjois-Pohjanmaalta Toni Krankkala, Nihakin aluekehittämiskeskuksen toimitusjohtaja. Hyvää huomenta. Tosiaan me tullaan eri puolilta Suomea, itsekin pohjimmiltaan satakuntalaisena Eurajoelta. Tämä on kiinnostavaa nähdä. Otetaan tämmöinen alkuun lämmittelykysymys siitä, että mistä päin panelistit itse ovat kotoisin ja mistä liikutte ja haluaisitteko te omaan kotikuntaanne tuulivoimaa. Enkä halua jäädä Pekkaa pahemmaksi niin sanotusti. Avaan pelin tästä osaltani Eurajoelta kun tuun, niin kyllähän minä siellä haluan myöskin tuulivoimaa entistä enemmän nähdä. Mutta vapaassa järjestyksessä, haluaako siitä Tuomas, kun meillä on tässä kiinteä katsekontakti, niin aloittaa kierroksen. Ole hyvä, Tuomas. Joo, kiitoksia. Voin aloittaa tosiaan ja mä luulen, että tämä kysymys on varmaan vähän tarkoituksellakin tehty helsinkiläiselle, että näin noin tutkimustuloksistakin, että taisi olla Etelä-Suomen alueella niin kuin isoin haaste se, että onko siellä nyt sitten alueita, mihin saada tuulivoimaa, ja veikkaisin, että Helsingissä ehkä vähän samanlaista haastetta voi olla. Mutta olen kyllä itse siitä ehkä, en tiedä onko poikkeuksellinen helsinkiläinen vai en, mutta toivoisin kyllä, että tänne voitaisiin saada tuulivoimaa myös tänne etelään enemmän. Ja, en tiedä, tarvitaanko se sitten jotain uusia ratkaisuja, että niitä saataisiin, mutta olen hyvin avoin tämmöiselle. Kiitos. Jatketaan siitä. Mennään rivistössä kuitenkin. Mennään tässä alussa vielä tutussa ja turvallisessa Joo, rivistössä. tämä on hyvä järjestys. Savon yrittäjän toiminta-alue on Pohjois-Savo ja tulen Kuopiosta, mutta meillä on toinen koti Torniossa. Tornio-Haaparanta Ruotsin rajalla ja siksi katselen tätä tuulivoima-asiaa vähän niin kuin kahdesta vinkkelistä, perinteisestä Itä-Pohjois-alueen näkökulmasta, ja se mun mielestä oikein hyvä näkökulma. Ja sitten tietysti kun rajalla olen asunut pitkään, niin Ruotsin kehitystä tuulivoima ja muunkin energian rakentamisessa on tullut seurattua hyvinkin tiiviisti, ja etenkin nyt kun siellä nämä noin 100 miljardin euron investoinnit puhtaaseen energiaan ovat lähteneet liikkeelle, että kyllä meillä siinä jonkun verran on benchmarkattavaa tänne Suomen puolelle. Kyllä, tekemistä meillä vielä on. Kyllä, niin, ja sitten unohdin sen sanoa, että miltä tuntuisi tuulivoimalla tuulimyllyt omassa kotikunnassa, niin Torniossa meidän keittiön ikkunasta näkyy tuulimyllyjä. Juuri niin. Ole hyvä, Aapo. Joo, mä olen siis itse asunut monessa paikassa ja koen itse olevani kaikkein eniten Helsingissä asuva lappeenrantalainen. Ja kysymykseen, että haluaisinko kotikuntaani tuulivoimaa, niin Lappeenrantaan me olin nyt niitä rakentamassa. Kyllä haluan, ja Helsinkiinkin, niin kuin edellinen puhuja sanoi, niin heti kun löydetään paikat, niin mielellään tehdään. Että siinä on paljon hyviä puolia, että saataisiin myös Etelä-Suomeen tuulivoimaa runsaasti. Kyllä. Toni. No joo, meidän alueellinen kehitysyhtiö sijaitsee Pohjois-Pohjanmaalla, jossa nyt on todella paljon jo rakennettua tuulivoimaa ja sillä tavalla asia on hyvin tuttu. On asunut siellä alueella mitä edustan ja nyt sitten itse Oulussa, jossa
ihan Oulussa ei varsinaisesti tuulimyllyjä, mutta sitten Pohjois-Pohjanmaa on niin kuin se keskeinen hotspotti niin tuulivoiman tuotannon osalta niin nyt ja tulevaisuudessa, ja meillä on paljon alueelle tulossa lisää hankkeita, ja yleisesti ottaen hyväksyttävyys tuulivoimalle on ollut hyvä alueella, ja henkilökohtaisesti kyllä suhtaudun siihen erittäin positiivisesti, ja sitten sillä tavalla ehkä ajattelen, että Pohjois-Suomi on jollain tavalla niin kuin edelläkävijänä ollut, ja meillä on jo hyvin kokemusta, niin kuin Marjukkakin tuossa viittasi, että mitä se sitten käytännössä tarkoittaa se tuulivoima ja minkälaisia vaikutuksia sillä on, että se semmoinen terve realismi on jo olemassa, ja tiedetään, että mitkä ne negatiiviset vaikutukset, jos semmoisia on, niin mitkä ne on, ja siitä huolimatta hyväksyttävyys on edelleen korkealla tasolla, että näkisin, että tästä kokemusperäisestä tiedosta sitä pitäisi vaan niin pystyä ehkä hyödyntämään koko valtakunnan tasolla vielä paremmin. Niin, Iin kunnanjohtaja Marjukka Manninen tuossa aikaisemmin omassa kommenttipuheenvuorossaan mainitsikin tämän meidän alueellisen sanotaanko kehitysaaltojen vaiheen, että Pohjois-Pohjanmaalla ollaan niin sanotusti jo toisessa aallossa keskustelemassa siitä, että ei pelkästään, että miten saadaan lisää tuotantoa, vaan kuinka sen ympärille syntyy kulutusta ja miten se siellä sitten tulee seuraavassa vaiheessa näyttäytymään. Ja tähän toki uskomme, että koko Suomen maammekin eri puolilla pääsee näihin seuraaviin aaltoihin järjestyksissään mukaan. Nyt me kuulimme kuntapäättäjien näkemyksiä tuulivoimaan liittyen Teo Mercierin esittämänä tuossa aikaisemmin ja kuntien roolista siinä. Teillä kaikilla on jonkinlainen yhteys aiheeseen myöskin, niin minkälaisia ajatuksia tämä kuntapäättäjien näkemykset aiheesta teille herättää? No josko minä sitten aloittaisin tällä kertaa. No itäsuomalaisena tietenkin myönteisenä jäi mieleen se, että kuntapäättäjistä yli puolet suhtautuu siihen myönteisesti ja näkee siihen mahdollisuuksia. Te tunnette Itä-Suomen tilanteen, on ollut paljon julkisuudessa ja Itä-Suomi on kärsinyt Venäjän hyökkäyssodasta ja kaikista muista näistä yrityselämään ja toimintaympäristöön liittyvistä kurimuksista viime vuosien aikana. Ja kyllähän tuulivoiman rakentaminen ja muutoinkin puhtaan energian rakentaminen, luen tähän myös aurinkovoiman, niin se on mahdollisuus koko itäiselle Suomelle. Ja tässä täytyy erityisesti nyt sitten linkittää se, että mikä ehkä yleisessä keskustelussa vielä Kuopion torilla unohtuu, että tuulivoima ei rakenneta vain tuulivoiman itseisarvona, vaan tavoitteena on tietysti nimenomaan se, että se poikii näitä teollisia investointeja. Ehkä fokus on mennyt liikaakin niihin teollisiin investointeihin. Tuulivoima vaikuttaa kaikkiin investointeihin. Ja jos halutaan, että Itä-Suomi kehittyy, niin sitten pitää kerta kaikkiaan katsoa sitä puhtaan energian tuotantomahdollisuutta. Niitä investointeja ei tule ennen kuin investoreilla on olemassa oleva vankka käsitys ja tieto siitä, että puhdasta energiaa on saatavilla. Näin se menee, ja tätä ei saa unohtaa keskusteluissa, että monta kertaa niin käsitellään tuulivoimaa yksittäisenä asiana, mutta se vaikuttaa kaikkeen. Ja toinen, mikä jäi mieleen tuosta tutkimuksesta myönteisenä, että länsisuomalaiset kuntapäättäjät taas haluavat sitä tuulivoiman lisärakentamista. Ja tämä mun mielestä voisi olla myös viesti sinne Itä-Suomeen, että jos tuulivoimasta olisi ollut kauheasti haittaa muualla maassa, niin tuskin sitä lisärakentamistakaan niin hyväksyttäisiin sitten lännessä. Juuri näin, ja tässä lienee hyvä vielä todeta, että Länsi-Suomella tässä tarkoitettiin käytännössä Keski-Pohjanmaalta alaspäin tulevaa meidän läntistä rannikkoa Satakuntaan ja Varsinais-Suomeen saakka. Muuta. Ole hyvä, Toni. No ehkä tuosta vähän jatkaisin, että tämä energian tuomat mahdollisuudet on vähän tämmöinen klassinen munakana-ilmiö, että jotta niitä tuulivoimaloita rakentuisi, niin toisaalta pitää olla sitten sitä kulutusta alueella. Ja ehkä ollaan nyt tultu pikkuhiljaa enemmän siihen vaiheeseen, että
että tuulivoiman kehittäjätkin koko ajan katsoo sitä ympäristöä, että minkälaisia projekteja siinä on syntymässä, nimenomaan niitä energiaintensiivisiä teollisia aloituksia, aikeita, että tavallaan nämä kaksi asiaa pitää jollain tavalla vielä rinnakkain, että ei tuulivoima välttämättä enää rakennu sillä tavalla voimallisesti niin kuin itsestään, vaan se niin kuin samalla katsoo, että rakentuuko se kulutus sinne alueelle. Ja tässä nyt sitten on mun mielestä pelin paikka kuntapäättäjillä ja meilläkin alueellisena kehitysyhtiönä me niin kuin pyritään luomaan sitä kokonaiskuvaa, että miten tämä niin kuin yhtälö niin kuin toimisi parhaalla mahdollisella tavalla sen alueen kehittämisen kannalta. Ja siinä kannattaa sitten niin kuin kunnissa olla etunenässä, eli tunnistaa tavallaan ne mahdollisuudet ja aloittaa tekemään niin kuin jotakin konkreettista, esimerkiksi niin kuin varaamalla alueita sitten sille teolliselle tuotannolle ja kaavoittamalla, että sitten siinä on mahdollista sijoittua myös sen kulutuksen. Kiitos. Otan tähän Tuomaksen ja Kemian teollisuus ry:n johtavan asiantuntijan. Joo, kiitoksia. En malta nyt olla ottamatta koppia tässä kohtaa, että tässä on niin monessa edellisessä puheenvuorossa ja jopa alustuksessa, ihan niin kuin ministerin suustakin tullut tämä puhdas siirtymä ja teolliset investoinnit, miten ne on kytköksissä tähän näin, että on saatavilla puhdasta energiaa riittävästi. Eli siis mehän Kemian teollisuudella niin me edustetaan yli 350 yritystä ja me ollaan jo aikapäiviä sitten tehty tiekarttoja, että millä tavalla me pystytään päästään niin uudistuu ja miten päästään hiilineutraaliksi. Me on tavoitteet asetettu. Ja yksi sellainen ihan keskeinen havainto, mitä niin meidän tiekartoissa tällä hetkellä pystytään näkemään, niin on se, että me tullaan tarvitsemaan valtavat määrät puhdasta sähköä, että nykyinen tuotantotaso tulee lähes nelinkertaistumaan. Tämä on niin viimeisin tieto. Ja se on, että se näkyy todella merkittävästi koko Suomen mittakaavassa, että paljon tarvitaan sähköä. Ja sitten tähän ei ole vielä ajateltu päälle semmoisia, että jos tämmöisiä oikein kunnon kasvumahdollisuuksia voisi saada siihen päälle jostain uusista raaka-aineista tai muista. Että tavallaan tämä on ihan niin kuin meille keskeisen kriittistä ja me myös sen lisäksi, että tämmöisiä ollaan tehty tietysti tiekarttoja ja suunnitelmia niin kuin isolla toimialatasolla, me myös seurataan tätä. Eli kerätään dataa koko ajan meidän jäsenyrityksistä ja me tiedetään ihan tasan tarkkaan, että meidän jäsenyritykset ovat alkaneet itsekin tekemään tavoitteita ja omia suunnitelmia. Ja käytännössä valtaosa, niin heillä alkaa olla jo tämmöiset. Jos katsotaan energiankäytön suhteen, niin käytännössä kaikilla isoimmilla energiankäyttäjillä on jo suunnitelmat. Eli sitä kysyntää on tulossa kyllä. Ehkä poimisin tästä vielä mielestäni hyvän näkökulman, kun puhumme kulutuspuolen investoinneista, niin se ei tarkoita pelkästään sellaisia uusia investointeja, joita ei vielä olisi siellä alueella toiminut tai yrityksiä, vaan toimintatavan ja fossiilisiirtymän energian murroksen vaatimaa toimintaympäristön muutosta myöskin. Eli tämä tukee tätä meidän yhteiskunnallista muutosta, ei pelkästään luo tyhjästä uutta. Kyllä, se on juuri näin. Eli jos on eri puolilla Suomea on meidän nykyisiäkin jäsenyrityksiä ja niin kuin olemassa olevaa teollisuutta, niin myös siellä tullaan tarvitsemaan tekemään muutoksia. Eli se ei ole pelkästään se, että tässä on jotain uusia, todella hienoja, en mitenkään halua vähätellä uusia toimialoja, mutta se, että myös ne vanhatkin, heidänkin pitää uudistaa ja pystyä niin kuin tuottamaan tuotteet puhtaasti tulevaisuudessa. Ja yksinomaan siis joku tekoälyn lisääntyminen, sehän on jo toimialana tai ilmiönä siis sellainen, joka tulee vaatimaan valtavasti sähköä. Kyllä, ja siis esimerkiksi teollisuudessa monet asiathan on jopa aika yksinkertaisia. Esimerkiksi teollisissa prosesseissa tärkeää on vaikka joidenkin asioiden lämmittäminen oikeaan lämpötilaan, oli se kiehumislämpötilaan tai sulamislämpötilaan tai mihin vaan, joka vaatii monessa tapauksessa paljon sähköä. Kyllä. Miten Aapo, teillä on toimintaa eri puolella Suomea usealla kunnalla, niin mikä teidän tuntuma on, että miten tuulivoima näkyy kunnan taloudessa ja sellaisessa alueellisessa elinvoimaisuudessa? Tuulivoima näkyy monella tavalla kunnan taloudessa. Eli varmaan kaikkein eniten on julkisuudessa puhuttu kiinteistöverotuloista, jotka on tällainen suora, selkeä, helposti mitattavissa oleva vaikutus. Toinen saman kokoluokan vaikutus on ihan vuokratulot, eli tyypillisesti tuulivoimat rakennetaan vuokratulle maalle ja esimerkiksi meidän tyypillinen maavuokraaja on siinä eläkeiän kynnyksellä oleva joko mies tai pariskunta, joka asuu noin 20 kilometrin säteellä siitä tuulivoimakohteesta. Ne on merkittäviä summia.
Mutta sitten tulee esimerkiksi tuulivoiman rakennustyömaa, varsinkin pienessä kunnassa jo joidenkin kymmenien henkilöitä työllistävä rakennustyömaa on tosi merkittävä siellä kunnassa. Ja meidän erityisesti infrarakentamisen tekijäthän tulevat sitten sieltä itse kunnan alueelta lähes aina. Sitten sen jälkeen voidaan päästä tällaiseen vähän epäsuorempaan, että puhuttiin näiden investointien, ikään kuin jatkoinvestointien kohdentumisesta ja siitä, että mitä mahdollistetaan, niin sieltähän tulee tätä, että esimerkiksi nyt tyypillisesti iso tuulivoimahanke parantaa sähköverkkoa tullessaan, koska sille pitää rakentaa liittymäpaikkaa. Mutta toinen, mikä ehkä jää vähän vähemmälle huomiolle, mikä kyllä on tullut myös esimerkiksi ministerin puheessa, on sujuva luvitus. Hirvittävän usein, kun me tullaan kuntaan, jossa ei aikaisemmin varsinkaan ole tuulivoimaa, niin se saattaa olla osa yleiskaavaprosessina ensimmäinen tällä vuosituhannella. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä ei ole välttämättä ketään kunnassa enää töissä, joka olisi vienyt tällaisen prosessin läpi. Se vaatii osaamista, se vaatii taitoa. Ja tällainen sujuva luvitus se on taitolaji, ja sitä kun kunta pystyy harjoittelemaan, niin se auttaa sitten kaikissa muissakin investoinneissa. Epäilemättä taitolaji, myös varmaankin resurssointikysymys, jos me ajatellaan kuntarakennetta ja ehkä maaseutumaisia kuntia, joissa myös se oma resurssointi siellä kunnan virkahenkilöstön puolella on tietenkin suhteessa sen kunnan kokoon ja näin poispäin, niin voi kuvitella uusien asioiden tulemisen vaatimuksen ja sen tarpeen luvituksen sujuvana pitämisessä. Miten ajattelisitte, onko kunnilla riittävissä määrin työkaluja tällä hetkellä luvituksen ja oman päätöksenteon tekemisessä vai mikä vaikutus niillä on kilpailukykyyn ja talouskasvuun kunnissa? Pitäisikö sitä jotenkin kyetä tukemaan vielä enemmän? Toni. No, me ainakin ollaan huomattu tässä meidän toiminnassa meidän alueella, että tämä meidän rooli yhteistyössä, eli ollaan täysin 100% niin kuin meidän alueen kaupunkien ja kuntien omistama kehitysorganisaatio, joka tekee töitä heille. Monella eri tavalla tuotetaan yrityspalvelua, mutta sitten tätä aluekehittämistä tehdään paljon. Siinä kyllä ollaan huomattu, että tämmöisen niin kuin asiantuntija-avun tarjoaminen niin kuin edistää näiden hankkeiden eteenpäin viemistä. Että se on varmaan juuri, niin kuin Aapo sanoi, että hyvin vaihtelee tosi paljon paikkakunnittain ja meidän kokemus on se, että missä sitä asiantuntemusta on ja apua tarjolla, niin silloin nämä mahdollisuudetkin on niin kuin paljon parempi niin kuin hyödyntää. Meillä on nyt paljon sellaisia esimerkkejä, että ollaan niin kuin tavallaan omalla aktiivisella toiminnallaan tunnistettu ja tehty vähän alueellisia selvityksiä, että missä on esimerkiksi aurinkovoimaan liittyen suuri potentiaali ja sitä kautta sitten niin kuin alueelle on tullut paljon lisää aurinkovoimasta kiinnostuneita hankekehittäjiä ja sitten nämä alueet on niin kuin lähdetty luvittaa ja moni projekti on lähtenyt niin kuin eteenpäin. Ja siinä on tärkeää, että se roolitus, että kaikilla on niin kuin selvä, että kuka tekee mitä. Me tehdään niin kuin sitten hankekohtaisesti tavallaan niin kuin diili sitten meidän kaupungin kanssa, että otetaanko me tämä asia niin kuin tavallaan hoitaaksemme niin kuin konsultin roolissa ja se niin kuin jouhevoittaa sitä. Varsinkin jos on jotakin ulkolaisia investoreita ja muuta, niin siinä saattaa olla sitten paljon semmoista, pitää olla vähän niin kuin toimialaosaamista ja kielitaitoa ja sillä tavalla niin kuin ymmärrystä siitä, että miten se prosessi etenee myös siellä hankekehittäjän näkövinkkelistä. Mutta tietenkin kunnathan sitten lopulta vastaa, heillä on se maanhankinta ja kaavoitus ja luvitus. Että sille puolelle me ei mennä, me olemme sitten vaan siinä tavallaan tämmöistä asiantuntijakonsultaatiota antamassa. Mutta selkeästi resurssikysymys, jos mikä. Juurikin näin, ja jotenkin ajattelen itse, että verkostomaista tekemistä pyörää ei tarvitse keksiä enää uudestaan. Toisissa kunnissa meillä ollaan hyvin pitkällä ja prosessit ovat hiotuneet ja ymmärrettävästi toisella puolella maata jossain kohtaa sitten ollaan toisessa vaiheessa tulossa, mutta ehkä se viesti tästä on myös kuntapäättäjille siellä linjoilla ja kuntien suuntaan, että apuja ja hyviä käytäntöjä löytyy ja niitä voi kysyä erilaisten verkostojen kautta tai alueellisista
toimijoista. Tuomas täällä nostaa kättä. Joo, ja toivon mukaan sitten hyviä käytäntöjä viedään eteenpäin sitten myös muille toimialoille, että tietysti täällä näin varmaan hyvin samankaltaisia voi olla ehkä pikkusen eri teema, mutta kuitenkin samankaltaisissa varmaan haasteissa on myös muidenkin toimialojen firmat, että siinä niin kuin jaan tätä näin niin kuin yhteisen ymmärtämisen jakamista. Juuri näin. Olen tästä ihan tismalleen samaa mieltä ja siis ne osa yleiskaavaprosessit, rakennuslupaprosessit, ympäristöselvitykset, nehän on prosessina tismalleen samanlaisia, oli se sitten kemian teollisuuden laitos tai energiateollisuuden laitos, tuulivoimalla, mikä vaan. Juuri näin, ja jos tästä vedetään yhteen, niin kaikki ratkaisun ja työkalujen ja päätöksen avaimet asuu siellä kunnassa ja hyvä näin, koska kunta on tietenkin omien asioidensa paras asiantuntija. Kuten tuossa Teo Mersierin esittelemässä kuntapäättäjille tehdyssä tutkimuksessa nousi esiin myös niin kuin hyväksyttävyyteen liittyviä ja tällaiseen sosiaaliseen toimijuuteen liittyviä huolia ja osin haasteita ja sen kuntayhteisön ja kunnan oman päätöksenteon osalta on myös kriittistä keskustelua ja se on ymmärrettävää, kun jotain teollisen mittakaavan energiaa tehdään tai sen ympärillä toimitaan, niin useasti siihen liittyy poikkeuksetta myös negatiivisia puolia ja kriittistäkin keskustelua. Mutta se, että tietenkin haluamme, että kunnalla on kaikki ratkaisun avaimet, niin millaisiin kysymyksiin teidän kokemuksen mukaan kuntalaiset tällä hetkellä kaipaavat vastauksia? Onko jotain sellaisia tyypillisimpiä? Ole hyvä, Pauli. Jos mä aloittaisin semmoisesta isosta kuvasta, mikä liittyy tähän suureen Suomen ilmastotavoitteisiin ja siihen, että Suomesta halutaan puhtaan energian ja puhtaan teollisen tuotannon kärkimaita ja me ollaan hyvässä jamassa siihen menossa. Ja siihen liittyen niin tämä keskustelu on aika paljon ohjautunut siihen, että mitä niin kuin yritykset tekee. Ja tosiasiahan on se, että kansalaiset ovat Suomi. Ja jokaisen ehkä omalla osallaan pitää ottaa vastuuta siitä, että halutaanko me Suomessa viedä tätä maata siihen suuntaan. Eli tämmöinen kansallinen, en nyt sanoisi yksituumaisuus, mutta semmoinen vähän isomman kuvan niin kuin miettiminen on tosi tärkeää. Mutta kyllä ne huolenaiheet, niin ne ovat varmaan säilyneet samanlaisina tässä koko matkan varrella. Siis ne liittyvät maisemahaittoihin ja luontokysymyksiin ja sitten semmoisiin yksittäisiin melu- ja muihin ongelmiin. Ja ehkä sitten kuntalaisten pelkoon. Ja täytyy sanoa, että joskus joitakin keskusteluryhmiä seuranneena niin täytyy ihan hämmästellä, että mitä kaikkea siellä voikaan olla. Että mä toivoisin kyllä hartaasti, että kunnissa tartuttaisiin tähän kuntalaisten huoleen heti alkuvaiheessa ja ei niin, että järjestettäisiin kuulemistilaisuus silloin, kun ollaan jo aika pitkällä. Että heti alussa voisi olla hyvä käydä kiinni niihin pahempiin pelkoihin ja jotenkin purkaa ne. Että sitä tuulivoiman rakentamista päästä sitten ehkä paremmin katsomaan niin kuin puhtaalta pöydältä. Että on tarpeetonta myöskin niin kuin pitää sellaista epätietoisuutta kuntalaisten keskuudessa, että mitä se tulee tälle tarkoittamaan. Ja samaan hengenvetoon sanon vielä sen, että kaikki teollinen rakentaminen, kaikki rakentaminen on jollain lailla luonnonmukaisuudelle vastakkainen teko. Tai siis rakennatpa minkä tahansa, niin sillä teollisuuslaitoksen niin sillä on ympäristöön vaikutuksia. Että siinä mielessä tuulivoiman rakentaminen ei ole yhtään poikkeava. Samanlaisia, vähän toisenlaisia kysymyksiä on sitten aurinkovoiman rakentamisessa. Että tämäkin on ehkä hyvä pitää mielessä. Joo. Kyllä, juuri näin. Että se, mitä me kohdataan vaikka yleisötilaisuuksissa, on tyypillisesti kysymyksiä, on terveysvaikutukset, ympäristövaikutukset, taloudelliset vaikutukset, maanomistajien kohtalo, aikataulu, mitä tapahtuu seuraavaksi, mihin voi vaikuttaa. Meidän tehtävähän hankekehittäjänä on vastata näihin kysymyksiin, kuunnella ihmisten huolia ja sovittaa hanketta niin, että se toimii tässä ja kunnan tehtävä vielä yhteensovittaa kaikkia näkemyksiä. Joskus se keskustelu kärjistyy, just niin kuin sanoit,
keskusteluryhmissä tai yleisötilaisuuksissa tai ylipäätään kunnan ilmapiirissä. Silloin sieltä on helposti, kun kärjistyneessä keskustelussa yleensäkin, niin sieltä on noudatettavissa tällaisia psykologisen turvallisuuden perusperiaatteita. Voinko vaikuttaa asioihin, kohdellaanko reilusti, olenko osa yhteisöä, kohdellaanko kaikkia reilusti. Et silloin siinä ei oikeastaan tuulivoima on siinä kohtaa enää sivujuonne. Ja siinä on oikeasti enemmän kyse siitä, että onko täällä enää ihmisellä väliä. Ja siinä on kunnalla tiukka paikka yhteensovittaa näitä näkemyksiä ja pyrkiä kuuntelemaan kaikkia. Osallisuus, omistajuus, Kyllä. kuulua omaan yhteisöön. Kyllä. Onko Aapo teillä esimerkiksi tullut niin kuin vastaan jonkinlaisia hyviä esimerkkejä, että kuinka rakentaa vuoropuhelua kuntalaisten kanssa, kenen siitä pitäisi kokea vetovastuu tai kenellä on tällä hetkellä useimmiten vetovastuu? Niin, olisi hirmu helppo sanoa, että kaikkien pitäisi ottaa omistajuus omasta toiminnastaan, mutta mehän ei voida muuttaa mitään muuta kuin itseämme. Ja me on nähty, että yleisesti ottaen ensinnäkin asioiden kuuntelu, mistä on kyse, se jo auttaa pitkälle. Se, että sitten kun tunnistetaan, että mikä siellä on haasteena, niin monesti sen pystyy korjaamaan. Et silloinhan tilanne on hyvä ja se voi kääntyä. On tapauksia, missä meillä on ollut todella äänekäs vastustaja, joka on myöhemmin ollut jopa meillä avustamassa hanketta, kun on löydetty oikea sävel ja tiedetään, mistä on oikeasti ollut kyse. Ja monesti ne on yllättävän pieniä asioita, mistä sitten on jäänyt kiristämään. Pohjois-Pohjanmaalta Nihakin toimitusjohtaja Toni Krankkala, teillä on useita kuntia, paljon tuulivoimaa. Miltä tämä kysymys sinun korvaasi kuulostaa ja tilanne näyttää? No juuri tämä tiedon puute, tai sanotaan kun jollain tavalla se alkutilanne, että jos ihmiset eivät vielä ole kokemuksia eikä ole tietoa, niin silloin se on hyvin otollinen maaperä tälle tämmöiselle erikoiselle keskustelulle ja asiat sitten saattaa kärjistyä. Ihmisiä luonnollisesti siinä kohdassa pelottaa ja jos et tunne, etkä tiedä asiasta juuri mitään, niin silloin se on turvallisempaa sanoa, että ei ja tämä ei ole hyvä juttu. Ja tulee vaan mieleen yksi esimerkki menneiltä vuosilta tämmöisen intohimoisen tuulivoiman vastustajan kanssa vierailtiin tuulipuistossa ja oltiin tuulimylly alla ja hän oli niin kuin ihmetteli, että eihän tästä kuulu mitään ääntä, että missä se ääni on. Että hän oli niin kuin tavallaan sitä mieltä ollut, että se on jollain tavalla todella meluisa kapistus ja sitten kun sai semmoisen käytännön kokemuksen, niin mielipide muuttui. Ja tavallaan ehkä tässä on se juttu, että meillä nyt on tietenkin alueella jo pitkään tuulimyllyt pyörinyt ja ihmiset niin kuin tietää jo, että mistä on kysymys ja sillä tavalla se tilanne on helpompi. Että nyt sitten kaikki nämä muut alueet, joissa ei ole vielä kokemuksia, niin tervetuloa vierailulle. Eli tuulipuistoa, tämä voisi olla yksi avain, että oikeasti tutustutaan aiheeseen. Vielä ehkä yksi vinkki kuntiin, että yleensä ne tilaisuudet on tällaisia massatilaisuuksia ja siellä monen kysymykset ja pohdinnat ja yleisen keskustelun niin kuin varjo. Että mä suosittaisin kunnille semmoisia pienempiä, ehkä kohderyhmittäin ihan segmenteittäin teemoitettuja keskusteluja, että mitä tämä tarkoittaa maanomistajille, mitä tämä voi tarkoittaa lapsiperheen näkökulmasta tai mitä tämä tarkoittaa yrittäjyyden ja elinkeinoelämän näkökulmasta. Että uskoisin semmoisiin pienemmän piirien niin kuin keskusteluihin enemmän kuin sitten näihin massatilaisuuksiin. Ja sitten tuo vierailukutsu on tosi hyvä idea, että se on parempi nähdä myllylivenä. Oikeastaan tässä teollisuuden edustajana tai tämmöisen valmistuvan teollisuuden edustajana, niin kyllä täytyy sanoa, että on ne, ehkä saattaa teemaan olla pikkusen eri, mutta ihan vastaavia ilmiöitä sitä on, että kun ei ole tarpeeksi tietoa ihmisillä, mitä joku laitos siinä aiheuttaa ja tuleeko sieltä jotain päästöä, niin vastaavalla tavalla sitten saattaa lähteä vaikka minkälaisia sitten huhuja ja väärää tietoa liikkeelle, että musta tämä on kyllä tärkeä teema ja kaikki opit kyllä mielellään otan tästä näin talteen, mitä niin kuin teidän kautta pystyy oppimaan ja toki sitten tämä tämmöinen yhteistyö näyttää olevan tosi tärkeä niin kuin kuntien kanssa myös sitten. Itse ajattelen, että se on inhimillinen kokemus, joka on jokaisella oma ja sitä ei voi ulkopuolelta sanoa ja se, että meidän pitää kohdata niissä yhteisöissä ne paikalliset huolet, niin toisinaan saattaa jopa olla, että
ne ovat ylisukupolvisia tai sinne liittyy jotain muutakin alueeseen tai omistajuuteen liittyvää kuin juuri se kyseinen tuulivoimahanke tässä tapauksessa. Se herättää tietenkin myös keskustelua me erilaisissa kanavissa. Tässä puhuttiin vierailuista erilaisilla kokoonpanoilla, esimerkiksi joillekin tuulivoimasaiteille ja tutustumaan, että mitä se oikeasti tarkoittaa. On sosiaalisen median keskusteluilmapiiri on epäilemättä aika polarisoitunuttakin tässä ajassa. Niin mitä te ajattelette tämän niin kuin uutisoinnin ja julkisen keskustelun vaikutuksesta ilmapiiriin? Tietysti tämä kysymys oli näin vaikea. Kaikki jää pohtimaan, mutta kyllähän tietenkin, jos ajatellaan mediaa, niin median tehtävä on myös tasapuolisesti tuoda esille eri näkökulmat. Ja se on niin kuin tärkeää, että sitä keskustelua käydään. Se vaan pitää hyväksyä osana minkä tahansa investoinnin tai yhteiskuntaa ja kuntia koskevana asiana, että julkista keskustelua käydään ja se kuuluu suomalaiseen demokratiaan. Kyllä, ja jos ajattelemme median tehtävää vallan vahtikoirana ja pitää kansan ja kansalaisten puolta, niin sehän on pohjimmiltaan sisään rakennettua. Jatkan ja tarkennan tätä kysymystä sen verran, että jos me ajatellaan kansallisen tason keskustelua ja sitä, että puhdas siirtymä on nyt Suomelle valtava mahdollisuus ja Suomi kansakuntana, mutta sitten ne ratkaisut kuitenkin tehdään paikallistasolla ja siinä paikallisessa yhteisössä, niin tunnistatteko te eroa näiden kansallisen julkisen keskustelun ja paikallisen keskustelun välistä? Ja ehkäpä esitän tämän kysymyksen Aapolle, kun eri puolilla Suomea Apo Energyn nimissä toimitusjohtajana itse ja firma toimii, niin joo, totta kai siinä on eroja, että erityisesti se, että hanke konkretisoituu sitten paikkakunnalla. Niin. Ehkä sellainen, mikä on tullut näkyviin tässä kansallisessakin keskustelussa aika voimakkaasti, että maatuulivoimahan on ollut sellainen asia, mikä on ollut Suomessa jo kohtuu pitkään. Ensimmäiset voimalat on tehty 90-luvulla ja noin 2010 paikkeilla alkoi tulla enemmän tuulivoimaa Suomeen. Ja nyt se toimii markkinaehtoisesti, investointeja on kohtuu paljon, viime vuonnakin oli 12 000 megawattia. Määrä on suhteellisen suuri, niin se on vähän niin kuin tippunut valtakunnan keskustelussa. Nyt puhutaan enemmän auringosta ja merituulivoimasta ja tänä vuonna heräsi myös ydinvoimakeskustelu. Et ikään kuin se, mikä toimii, niin vähän pääsee unohtumaan ja aletaan jahtaamaan sitä uutta hienoa. Sitten kun mennään paikallisesti, niin silloinhan hanke ikään kuin konkretisoituu, että nyt se tulee tänne ja sitten alkaa ehkä pienemmät, tai ei pienemmät, vaan paikallisemmat asiat kiinnostaa. On ne paikalliset luontoarvot, paikallinen maisema, yksittäisen ihmisen tai ihmisryhmän kokemus. Että se, totta kai niissä on eroa. Ehkä vastauksena tällaisen mediakeskusteluun niin me on lähdetty siitä, että totta kai keskustelua käydään puolesta ja vastaan, mutta niin kauan kun tehdään asioita, mitkä tehdään hyvin ja mistä voi olla ylpeä, niin sitä on enemmänkin vaan hyvä, että keskustellaan. Juurikin näin. Herättikö jollain vielä? No, sen verran vaan tietenkin tähän on yleinen ilmiö, liittyy vähän kaikkeen uutisointiin, ei pelkästään tuulivoimaan tai puhtaaseen siirtymään, mutta jollain tavallahan se, vaikka median tehtävä tosiaan olisi tuoda niin tasapuolisesti erilaisia asioita esille, mutta se tahtoo valitettavasti olla kuitenkin niin, että se negatiivinen uutinen on aina uutinen ja hyvä uutinen, niin se ei niin varsinaisesti ole uutinen. Ja niin, mitä Aapokin tuossa viittasi, että tietyllä tavalla se puhdas siirtymä niin etenee positiivisesti koko ajan eri paikkakunnilla, mutta että se ei ehkä nyt valtakunnan keskustelussa sillä tavalla näy, että pitää olla aina joku uusi aihe ja sitten mieluusti vielä ehkä semmoinen kärjistetty näkemys, että se herättäisi tunteet. Näin se on, että mä tunnistan tuon samaa asiaa tosi paljon, että on aina trendaavia uutisia ja välillä trendaa joku tietty teknologia tai tekniikka, sitten siihen keskitytään, mutta sitten se mitä niin me käytännössä sitten niin kun joutuu teollisuudessa miettimään, niin me taas mietitään tosi pitkäjänteisesti. Meidän pitää miettiä ne tosi pitkälle investoinnit, jos firma lähtee meillä investoimaan, niin se on siellä sitten niin kuin kauan. Se on sitten 10 vuosia.
Että tai tietynlaista pitäisi sitten niin ehkä myös kuntapäättäjänkin muistaa se, että pitää tietyllä tavalla myös pää kylmänä tuossa noin, ja meidän toimialalla me joudutaan joka tapauksessa pitää, että muuten ei tule mistään mitään. Ja että tavallaan pystytään niin miettimään se päätavoite, että mihin me ollaan menossa täällä isossa kuvassa. Tämä on ehkä semmoinen tärkeä. Saman yrittäjän toimitusjohtaja Paula Aikio-Talkren. Miltä kuulostaa? Tosi hyvää keskustelua. Ehkä tähän voisin tuoda tämän Pohjois-Ruotsin esimerkin, koska se on hyvin samantyyppinen kuin meillä Suomessa on niin meneillään. Ja se iso kuva, mikä Ruotsissa piirrettiin lähtien vuodesta 2016, oli se, että Ruotsin valtio ja yritykset satsaavat pohjoisiin alueisiin, Norrbotten, Västerbotten, ja sinne rakennetaan Ruotsin teollisuushistorian suurimmat investoinnit. Ja tämä oli se iso kuva, jota myös sitten viestitettiin ja markkinoitiin, ja se on tuonut mukanaan sitten paitsi energiainvestointia, myös sitten yhdyskuntarakentamista, kouluja, päiväkoteja, tavoitteita väestömäärän kasvattamisesta. Ja mä luulen, että aika paljon Ruotsissa on hyväksytty myös tuulivoimaa, aurinkovoimaa, kaikkia teollisia investointeja sillä ajatuksella, että siinä on tämä iso kuva alueen elinvoimasta, koko maan talouskasvusta, ja siihen on niin kuin helppo sitoutua. Ja näkisin mielelläni, että sitä isoa kuvaa me tarvitaan myös niin kuin Suomessa, että tällä kaikella on tarkoituksensa, että me emme roiski tuulimyllyjä sinne sun tänne, vaan että se suuri kuva, se missio on se, että Suomi on johtava Euroopan ja vaikka maailman maa nimenomaan tässä puhtaan energian siirtymässä. Ja käytännön toiminnan se tarkoittaa kunnista tätä, mutta että se tuo kuntiin sit sitä hyvää ja talouskasvua ja väestönkasvua ja niin edelleen. Iso kuva, pidempi aikajänne. Kyllä. En usko, että kukaan rakentaa tuulivoimaa vaan tuulivoiman vuoksi, vaan eikä me tarvita sitä sen itsensä vuoksi tähän aikaan, vaan siihen meidän huomiseen ja sen jälkeiseen aikaan, kun me tehdään meidän energiamurrosta, me irrottaudutaan fossiilisista energialähteistä, joka tarkoittaa jollakin muulla tapaa, kun me sähköistetään meidän liikennettä, teollisuuden prosesseja, meidän jokapäiväistä arkea, ja siksi me tarvitaan myös lisää energiaa. Näin ajattelen. Siitä me päästäänkin luontevasti tähän tulevaisuuteen, ja kun puhutaan tulevaisuudesta, sen ei tarvitse tarkoittaa, että se on joskus kaukana jossain ja jotain hahmotonta. Se on itse asiassa huomenna, se on aina lähivuosina. Useasti näissä keskusteluissa kuullaan vuosilukuja 2030 mennessä, 2035 mennessä. Nehän on aivan hetken päästä, ei mitään skifiä. Minkälainen rooli kunnalla on siinä, että alueelle syntyy myös sitä uusiutuvan energian käyttämää tai siihen nojaavaa liiketoimintaa? Niin, jos mä voin aloittaa, niin mun mielestä se on 3 tärkeää asiaa, mitä pitää kuntana pitää mielessä. Ehkä ensimmäisenä haluaa korostaa sitä, että se ikään kuin kukaan ei tiedetä, että mikä tarkalleen on just se juttu, mikä tulee uutta. Se voi olla hyvin perinteistä teollisuutta tai se voi olla todella jännittävää vetyteollisuuden tai vaikkapa tekoälysovelluksia. Et hyvin avoimin silmin ei kannata päättää, että nyt tämä on se tässä kunnassa tehdään. Me ollaan aina oltu tämän tuotteen kunta ja tullaan aina olemaan, ja se on yleensä höhläveto. Toinen, mikä on sitten kunnan perustehtävä, on tämä luvitus. Se, että kunnassa on luotettava, läpinäkyvä, reilu päätöksenteko, jossa ei tule hirmuisia yllätyksiä, on perusedellytys sille, että me saadaan, meidän tapauksessa tuulivoimaa, mutta sitten muiden toimijoiden tapauksessa muuta teollisuutta. Ja se ei tarkoita tietenkään sitä, että saa tehdä mitä vaan, koska onhan Suomessa, niin kuin sanoin, media on vallan vahtikoira, mutta myös vaikka oikeuslaitos, että jos alkaa olla liian lepsu luvitus, niin sitten se tulee bumerangina oikeuslaitoksesta. Ja ehkä viimeisenä vielä se, että kunnat markkinoivat työtä. Nyt NIHAK on tehnyt erittäin hyvää työtä siinä, että tehdään myös näkyväksi, että meillä on tällaisia asioita. Me totta kai katsotaan vaikka kartalta, että mitä sieltä löytyy, mutta ei kartalla ole välttämättä suunnitelmia uusista sähköliittymistä tai uusista teollisuusalueista vielä sillä lailla löydettävissä. Niistä pitää kertoa sitä hienosta työstä, mitä tehdään.
Ennen kuin jatketaan Tonin suuntaan, niin muistutan sinne linjoille, on mahdollisuus kommentoida, esittää kysymyksiä siellä kanavilla ja otamme keskustelun loppupuolella mahdollisesti ajan mahdollistamassa muutamia yleisökysymyksiä myös tähän paneelille esitettäväksi. Mutta ole hyvä, Toni. Joo, jatkan tästä, mitä Aapo hyvin niin kuvasi kunnan, että mitä kunnassa voi tehdä, että sitten tämä on niin todella jotenkin tärkeää niin vielä vähän katsoa sen kunnan niin rajojen ulkopuolellekin sitä alueen kehittymistä, että nyt tämä uusi energiatukijalka, kun se rakentuu alueelle, niin se tyypillisesti rakentuu useamman kunnan alueelle ja tietyllä tavalla ne asiat liittyy toisiinsa. Ja sen takia niin kuin me nyt tietenkin alueellisena toimijana ollaan sitä alueen niin kuin kokonaiskuvaa pyritty luomaan kaikille meidän kuntapäättäjille ja sitten myös sitä alueelta ulospäin niin kuin toimijoille, että ne mahdollisuudet sitten nähtäisiin siellä. Ja niin kuin todettu, niin kaikki asiat ei ole niin kuin vielä julkisia. Ja se asettaa tietyllä tavalla sen haasteen siihen markkinointiin, että tietyllä tavalla jollakin pitää olla niin kuin langat käsissä ja käsitys sitä, mitä on myös tulossa. Ja siitäkin pitää pystyä jo viestimään niin kuin vähän etukäteen niin kuin niistä mahdollisuuksista sitten niin kuin näille hankekehittäjille ja erilaisille investoreille. Että erityisesti pitää olla niin kuin kuntapäättäjillä hyvä kuva sitä alueen kehittymisestä, ajantasainen kuva, mitä kaikkea tänne on tulossa. Mutta sitten sitä pitää pystyä jotenkin tehokkaasti myös niin kuin markkinoimaan. Otetaan Paula ja sitten Tuomi. Kuntien rooli elinkeinopolitiikassa on nyt jo vahvistunut megalomaanisesti. Sote otettiin kunnilta pois. Tämän vuoden alusta nyt on rapia kuukausi ollut työllisyys ja sitten elinkeinopalvelut korostetusti kunnissa. Ja mä luulen, että tästä syystä kuntapäättäjät ja viranhaltijat alkaa katsoa näitä kahta aluetta niin kuin uusin silmin tietyllä lailla. Kunnille on annettu enemmän vastuuta, mutta myös mahdollisuuksia. Että se on niin kuin kuntien omissa käsissä, niin kuin joku teistä tässä äsken sanoikin. Ja tämähän on valtava mahdollisuus ja tilaisuus kunnille ottaa elinkeinopuolesta kiinni ja siihen liittyen tietysti niin kuin työllisyydestä. Ja tämän takia mä näitä tuloksiakin luin sillä silmällä, että se myönteinen hyväksyntä, joka tulee nyt niin kuin kuntapäättäjiltä, niin se kertoo varmaan niin kuin tästä. Että se on myös niin kuin kohtalon kysymys, että miten kunnissa niin kuin selviydytään ja minkälainen on kunnan vetovoima, minkälainen on pitovoima, mihin meillä väestö muuttaa, mihin lapsiperheet muuttaa, missä tarvitaan koulutusta. Nämä kaikki nivoutuu niin kuin toisiinsa. Ja osana sitä on tietysti kuntaan tulevat energiaratkaisut ja investoinnit, mutta myös muut investoinnit, kuten justiin tämä palvelutarjonta. Se useimmiten jää sitten se ehkä niinku keskustelussa sivuun, että puhutaan vain isosta tehtaasta, mutta niin sehän poikii sitten niinku palveluliiketoimintaa mitä suurimmassa määrin aina automaattisesti. Sekin pitää muistaa. Ole hyvä, Tuomas. Joo, kiitoksia. Tulikin jo todella hyviä kommentteja tässä näin, että mietin, että onko paljon edes lisättävää, koska kaikki tämmöiset luvitusasiat ja muut, nehän on niinku, mihin kunnat pystyvät vaikuttaa. Ja samoin se, että kartoitetaan, että mitä kaikkia mahdollisuuksia täällä on, mutta tietysti se kommunikointi sen niin kuin olemassa olevan riippuen kunnasta, mitä teollisuutta siellä on, niin heidänkin kanssa niin on tosi tärkeää, koska siellähän on varmasti paljon niitä ajatuksia, että mihin suuntaan siellä ollaan menossa yhdessä kunnassa. Onko heillä jotain suunnitelmia tai tarpeita? Täytyisikö tänne houkutella jotain tietyn kaltaista jotain startup-toimintaa, mikä voisi hyödyttää jotain heidän tulevaisuuden ajatusta. Niin tavallaan tämähän tämmöinen niin kuin ruokkii sitä, vaihtelee varmasti tosi paljon alueittain. Tietysti se että epäreilu asetelma tietyllä tavalla on se, että tänä päivänä niin kyllähän niin kuin moni niin kuin kemian teollisuudenkin yritys niin on jonkin verran keskittyneitä ja usein jos siellä on keskittyneen firmoja, niin se kyllä ruokkii helposti lisää toimintaa. Tämä on tietysti fakta, mutta että se siitä huolimatta niin kannustan kyllä kaikkia kuntalaisia katsomaan, että mitä vahvuuksia siellä on, että voisiko siellä olla vaikkapa biogeenistä hiilidioksidia tallella tai saatavilla, niin voisiko sen ympärillä alkaa kehittää jotain ihan uutta. Eli tämmöistä kartoitusta varmaan kannattaa tehdä, mutta joo. Joo, juuri tuo kysymys on erittäin mielenkiintoinen monelle kunnalle ja
jossa ei perinteisesti ole ollut vaikkapa jotakin isompaa teollisuutta, kemianteollisuutta, että vaikka tässä tapauksessa, niin nyt kun näitä sähköverkkoja on niin kuin rakennettu mittavasti ja tullaan vielä rakentamaan lisää, niin se luo aivan niin kuin uusia mahdollisuuksia sellaisille paikkakunnille, missä ei sitä teollisuutta aikaisemmin ole ollut. Eli tietyllä tavalla tämä peli on niin kuin vähän avautunut nyt uudella tavalla. Mä otan tuossa tosi hyvin kiinni, koska siis tämmöiset infrakysymykset, nehän on oikeasti yksi keskeinen komponentti, kun firmat arvioivat, että mihinkä uusi laitos voisi tulla. Että tavallaan nyt, ja tämä on mun mielestä kyllä hyvin niin kuin se, että tulee tuulivoimaa lisää jonkin olla voimallisesti, niin samalla sinne tulee itse asiassa infraa, jota pystyy sitten ehkä hyödyntämään myös muutkin. Niin kyllä tuossa on kyllä oikeasti semmoinen niin kuin tärkeä kulma, mitä kannattaa vähintäänkin sitten, jos ei nyt sitten joku teollisuusyritys sitä huomaa, niin vähintään sitten kuntapäättäjäkin tuoda esille, että hei, meillä on täällä tilanne muuttunut, että nyt täällä on tällaistakin. Ehdottomasti otan tuosta kiinni. Ja kaikki nämä nivoutuu sitten kokonaisturvallisuuteen, huoltovarmuuteen ja ylipäätänsä siihen, että Suomi on niin kuin asuttuna. Mutta hyvä, että otit noin saavutettavuuteen ja liikenneinfraan liittyvät jutut. Mutta tosiaankin me tullaan näkemään mielenkiintoisia esimerkkejä kunnista, jotka profiloituu tavalla tai toisella. Mä uskon, että kunnat alkaa katsoa sitä omaa niin kuin roolia, että just niin kuin sanoit, että mikä on vahvuus ja mitä klusteria, ekosysteemiä sen ympärille voi niin kuin luoda. Ja se on mahdollista, se ei tarvitse olla aina high-techia, että se voi olla kuntakohtaisesti riippuen joku erikoistumisen ala. Ja se taas vetää tietysti sinne jälleen ihmisiä, asukkaita, uusia investointeja, koulutusta, työvoimaa, niin edelleen. Että semmoinen hyvä kierre saadaan niin kuin liikkeelle kuntien profiloitumisella. Tässä oli tärkeä pointti, että ikään kuin ainakin julkisessa keskustelussa sanotaan, että pitää olla hirmu korkea jalostusaste, että saadaan kaikki mahdollinen irti, mutta itse asiassa se suurin arvonlisäys voi löytyä siitä just tietystä pätkästä. Et ei lähde tavoittelemaan, sellainen täydellinen on hyvän suurin vihollinen tosi usein. Useasti puhutaan juurikin yhteiskunnallisessa keskustelussa meidän ikä- ja aluerakenteen muutoksesta ja sen vaikutuksista kasvukeskuksiin ja mihin väestö isossa maassa, isossa mittakaavassa keskittyy. Tämä ei kuitenkaan ole koko totuus. Toki tätä tapahtuu, mutta rohkaisisin ajattelemaan myös Suomen karttaa niin, että jos sinne tuo erilaisia uusiutuvan energian ympärille rakentuneita liiketoimintamuotoja keskittymiä ja pistetään sen ympärille 50 kilometrin säteellä ikään kuin uusia työssäkäyntialueita. Se tekeekin erinäköiseksi. Ne ei olekaan enää pelkästään esimerkiksi meidän kasvukaupungeissa tai isoimpien kaupunkien yhteydessä. Toni. Niin, pakko vielä mainita, että tähän liittyen, että tämä puhtaan siirtymä muutos nyt on niin kuin nimenomaan mahdollisuus kaikille muille kuin niille kasvukeskuksille, koska niitä tuulipuistoja, aurinkopuistoja ja niihin liittyviä muita teollisia investointeja, niin ei tulla niin kuin Kehä kolmosen sisäpuolelle tai isojen kaupunkien keskustoihin rakentaa, vaan ne rakentuu tuonne missä on tilaa ja missä on sähköverkko, mitä liityntäpisteitä, niin kanssa oli puhetta. Ja tietyllä tavalla tämä niin kuin, jos nyt kunnat sitten ymmärtää hyödyntää tämän, niin mun mielestä tässä on niin kuin tavallaan niin kuin, uusi jako nyt menossa tietyllä tavalla. Ja jos tähän kunnan rooliin vielä miettii, että se nyt keskittyy yhä enemmän tämmöiseen elinvoiman kehittämiseen, niin ehkä sielläkin ne kunnat, jotka pystyy jatkossa vähän enemmän sillä tavalla yritysmäisesti ajattelemaan sen kunnan niin kuin, kilpailukykyä, ettei vaan aina mietitä niitä säästöjä, mikä on ollut se perinteinen juttu, vaan myös tehdään jotakin investointeja, jotta sitten saadaan se oma kunta tai oma alue sitten mahdollisimman kilpailukykyiseksi niin kuin tulevaisuutta varten, niin ehkä se, että nyt se ajatukset on niin kuin kääntymässä siihen suuntaan enemmän. Olisiko mennyt niin päin, että oli eka Tuomas ja sitten Paula, jos sopii? Kiitoksia. Hyvä keskustelu, kädet molemmilla pystyssä. Joo. Ihan siis täydentäisin just tätä näin, että kyllä se näin on ja tavallaan se, että sinne tämmöistä uutta teollisuutta, jos lähtee syntymään, niin kyllä ne teollisuuden työpaikat, ainakin meidän kemian teollisuuden puolella, niin ne on semmoisia, että sinne tarvitaan vähän semmoista uutta osaajaa ehkä, että sinne todennäköisesti voisi olla mahdollisuuksia saada ehkä tätä nuorempaa sukupolvea. Ja ne on siitä ihan hyvä myyntivalttikin tietyllä tavalla kunnillekin, että ne on ihan
hyvä palkkaisia hommia. Näin kehtaan sanoa kyllä niin kuin toimialan edustajana. Eli kyllä tuossa tutkin erään kollegan kanssa jokin aika sitten, se on tämmöistä tilastoa, missä oli eri kuntien niin kuin, keskipalkkaa, niin kyllä semmoiset kunnat, missä oli teollisuutta, niin ne oli selkeästi niin kuin erottu sieltä niin, että silloin oli korrelaatio. Että kyllä se varmaan tarkoittaa myös, että verotuloihinkin on melkoinen vaikutus. Sä sanoit sen positiivisen näkökulman nyt harvaan-asutuille alueille. Se on tosi tärkeä. Me ei olla Suomessa luovutettu. Meidän ei pidä luovuttaa eikä ajatella, että meillä on tällaisia kehittymättömiä alueita, vaan kääntää se ihan niin kuin toisinpäin. Uusiutuva energia ei tule Helsingin keskustaan. Se tulee Pielavesi, Tohmajärvi, minne se tulee tonne noin. Ja sitten se oli hyvä, kun sä piirsit sitä ympyrää. Sitä mä suosittelen lämpimästi karttaharjoituksia kaikille, että meillä on kuitenkin tämä kuntarakenteen kartta on tiukasti kuntarajasidonnainen ja maakuntarajasidonnainen, mutta sitten kun ottaa harpin käteen ja vetää vähän isompaa viivaa, niin sitten huomaa, että meidän vaikutusalueella Hopsista saattaakin asua 300 000 ihmistä ja siellä on tällaisia toimintoja ja me lähdemme tähän uuden tyyppiseen alueelliseen ja seudulliseen yhteistyöhön mukaan. Alueellinen, seudullinen, kunnat ja kuntarajat ylittävä yhteistyö. Paljon sitä tällä hetkellä teidän kokemuksen mukaan tapahtuu? Pitäisikö tapahtua enemmän? Meillä on täällä NIHAK, alueellisen useamman kunnan yhteinen kehitysyhtiön edustaja paikalla. Minkälaisia kokemuksia teillä on? Ja jatkan vielä siihen, että pitäisikö kunnan toimia jotenkin, tai minkälaisilla konkreettisilla keinoilla kunta voisi toimia vielä vahvemmin sillanrakentajana alueellisena mittayksikön sisällä ja toimijuudessa? No varmaan tässä tuli jo vähän esille näitä ajatuksia, että mitä hyötyä sitä voisi olla ja mitä me ollaan niin kuin konkreettisesti jo kyllä saavutettukin niitä hyötyjä, eli kyllä yhteistyöllä kuntien kesken on niin kuin todella paljon, niin kuin, siitä on paljon saatavilla niin positiivisia juttuja. Etenkin koskee pienempiä kaupunkeja ja kuntia, joilla ei ole niin kuin tavallaan omia resursseja hoitaa kaikkia asioita ja etenkin tämmöisissä energiakysymyksissä, missä sitten ne investoinnit rakentuu vähän yksi investointi yhden kunnan alueelle, toinen heti siihen naapuriin, kolmas sitten niin tulee seuraavalle naapurille ja ne linkittyy sitten tavallaan toisella yhteen. Eli jos tulee sitä puhdasta energiaa tuottavia yksiköitä paljon ja sitten siellä on sitten tietenkin sähköverkko, joka yhdistää ja jossain vaiheessa siellä voi olla myös vetyverkko, joka yhdistää näitä toimijoita, niin se on semmoinen niin kuin, vähän niin kuin palapeli ja se ei ole keneltäkään pois. Ainakin meillä on se kokemus, että tässä suhteessa siinä ei ole semmoista kilpailuasetelmaa, että kaikki niin kuin meidän alueella on niin kuin ymmärtänyt sen, että se alueen niin kuin rakentuminen kokonaisuutena on niin kuin kaikkien niin kuin etu. Ja tosiaan tämä harppiharjoitus, niin ainakin tuossa eteläisellä Pohjois-Pohjanmaalla, missä me niin kuin ollaan, niin se on ollut aina perinteisesti semmoista yhteistä työssäkäyntialuetta. Että se on ymmärretty, että siellä on niin kuin erilaisia teollisia yrityksiä kun käydään niin kuin sujuvasti naapurikunnassa töissä ja sillä tavalla se on niin kuin ollut arkipäivää se, että toisen kunnan aktiviteetti hyödyttää myös toista kuntaa mutta se resurssointi, että sä pystyt tämmöisellä alueellisella yhteistyöllä paremmin resurssoimaan ja ehkä ammattimaisemmin viemään sitä kokonaiskuvaa eteenpäin, niin siinä ollaan niin kuin havaittu, että kun siihen panostaa, niin sitten on niin kuin lupa odottaa myös niin kuin tuloksia. Kiitos. Paula Aalto sen jälkeen. Mä rohkaisisin kuntia kutsumaan yrittäjiä pyöreän pöydän keskusteluihin teemalla tulevaisuuden oma kunta tai puhtaan siirtymän oma kunta. Ja lähteä sitä kautta purkamaan tätä avoimessa keskustelussa. Ja tietysti kunnassa olemassa olevat yritykset ja yrittäjät voivat olla niitä, jotka sitten pystyy niitä ehkä heikkoja signaaleja ja tällaisia toiveita sitten paremmin ehkä välittämään virkamiehille ja sitten kuntapäättäjille. Näin. Joo.
Eli monessa kunnassahan on näitä alueellisia kehitysyhtiöitä ja on sitten tällaista vaikkapa luvitusosaamisen, luvitusresurssien jakamista monien kuntien välillä. Se on hieno asia. Me ollaan monesti myös hankkeenemme kuntien rajaseudulta löytyy ne alueet, missä on eniten tilaa tuulivoimalle, niin monesti se luontevasti vaikutuksetkin on sitten useamman kunnan alueella. Mutta se, mikä ehkä voisi lisätä vielä, niin on ihan siis myös esimerkiksi maakuntien välinen yhteistyö. Et monesti ollaan myös maakuntien rajoilla ja se on samalla lailla ihmisen piirtämä viiva. Niin myös maakuntien välinen yhteistyö tai vaikka tämä keskustelun aloittanut tuulivoimakuntien verkosto, joka on sitten ihan valtakunnallinen, niin kaikkea tätä kokemusten vaihtoa, yhteistyötä, jakamista. Nouseva vuorovesi nostaa kaikkia veneitä. Ja kukaan ei pärjää tässä kun arvoketjuja luodaan yksin, vaan tämä jos mikä on joukkuepeliä. Linjoilta on nostettu muutamia kysymyksiä. Kiitos aktiivisuudesta sinne. Ja tämähän osuu niin sanotusti täydellisesti tähän keskusteluun, jota juuri olemme käyneet. Ja nostan täältä näistä toisen ensin. Onko Suomessa kokonaiskuvaa tuulivoimarakentamiseen? Jääkö rakentamatonta tilaa luonnolle? Minkälaisia ajatuksia herättää? No, en ole paras tähän vastaamaan, mutta olen vuosien varrella hyvin monessa erilaisessa uusiutuvan energian tilaisuudessa käynyt ja nähnyt tämmöisiä vertailulukuja, että esimerkiksi kuinka paljon meillä niin kuin sitä tilaa Suomessa on, kuinka paljon me ollaan tähän mennessä rakennettu tuulivoimaa verrattuna vaikkapa johonkin Keski-Eurooppaan niin ne suhdeluvuthan on ihan eri. Eli että jos tämmöistä matemaattista niin kuin ajattelua ajattelee, että niin meillä Suomessahan niin kuin on varaa vielä rakentaa siis moninkertaisesti vielä tuulivoimaa lisää ja siltikään ei ole lähellä niin kuin niitä lukuja, mitä jossakin muissa valtioissa on jo pitkään aikaa ollut. Että kyllähän meillä niin kuin rakentamatonta luontoa riittää senkin jälkeen loppupelissä se tuulivoiman viemä tai aurinkopuistojen viemä niin kuin maaosuus sitten kuitenkin kokonaispinta-alasta lopulta jotain promilleja että siinä mielessä, mutta joka tapauksessa siinähän meillä on prosessit tätä asiaa niin kuin, tavallaan valvomassa, että sitä yhteensovittamista ja luvituksen kautta ja näiden luontoselvitysten kautta tietenkin jokainen hanke tarkastellaan vielä erikseen. Mutta näin isossa kuvassa niin kyllähän Suomeen mahtuu paljon investointeja. Kiitos. Aapo. Joo, kiitoksia. Jatkaakseni tuosta, niin kuten mainitsit, esimerkiksi Saksahan on melko tarkkaan samankokoinen maa kuin Suomi. Saksassa on muistaakseni on 40 000 voimalaa, Suomessa on 1600. Tilaa on. Ja se, mikä pitää muistaa, että Suomessa on yksi Euroopan tiukimpia luvitusympäristöjä, on meluvaikutukset, välkevaikutukset, luontovaikutukset, kaikki on erittäin tiukoilla raja-arvoilla, jotta pystytään yhteensovittamaan sekä luonto että ihminen että energiantuotanto. Ehkä vedän tästä sen verran vähän yhteen, palaan myöskin karttaharjoitukseen, koska Aapo nosti myös tämän Suomen suuren maapinta-alan suhteessa Saksan pinta-alaan. Ja näin tuossa lyhyt aika sitten Helsingin yliopiston professori Mari Vaattovaaran kaupunkimaatieteen tutkijan esittämän karttakuvan, jossa oli punaisilla täplillä esitettynä asukastiheys Suomessa, jossa on yli 20 asukasta per hehtaari, niin kyllä siitä saa aika paljon töitä tehdä, että niitä punaisia täpliä sieltä löytää ylipäätänsä ja ei edes näitä meidän niin sanotusti kasvukeskuksia, 6 isointa kaupunkia, niin varsin vähän oli punaista täplää kartalla, mutta ajattelen, että tässä juurikin kohtaa tämä niin kuin kansallinen ja paikallinen mittakaava myös parhaalla mahdollisella tavalla, että meillä on kokemus, että nytten sitä tuulivoimaa, maatuulivoimaa tulee kaikkialle ja joka paikkaan, kun se on siellä jossain paikallisessa yhteisössä, mutta jos me viedään se kansalliselle tasolle, niin ihan matemaattinen fakta on, että meillä on tilaa ja meillä on mahdollisuuksia vielä rakentaa ja niin, että meillä on tarkka luvituksen prosessi, luonnolle jää tilaa ja sitä rakennetaan sinne, missä
missä se on mahdollista ja tällainen sosiaalinen, uskon, että tässä on korostunut ja korostuu tällainen sosiaalinen ulottuvuus, minne sitä halutaan. Ehkä näin, mutta haluatko joku tähän vielä ennen kuin mennään meidän tähän toiseen? Tämä on ehkä vähän jatkumoa jo tähän näin, mutta kommentoida tähän lyhyesti vai otanko vielä toisen? Samat numerot minäkin olen nähnyt, mistä tuossa viitattiin, että on niin kuin samankaltainen kuva kyllä. Ei ole sen enempää. Jep. Vedetään yhteen vielä tämä toinen kysymys. Tämä on linjoilta esitettynä ja kuuluu näin, että kuinka kunnat koordinoivat, voivat koordinoida yhdessä uusiutuvan energian hankkeita? Ollaan ehkä samaa tematiikkaa tässä jossain määrin myös käsitelty. Tuossahan on siis ensinnäkin luvituksen puolella on ikään kuin ylikunnallisia instrumentteja, on suoraan ympäristövaikutusten arviointimenettely ja sitten on toi ihan maakuntakaava. Ne on suoraan luvituksesta tulevia elementtejä, mutta sen lisäksi totta kai kuntien keskinäinen vuorovaikutuskeskustelu, ei pelkästään lausuntojen lähettäminen ristiin vaan ihan puhelin käteen ja käymään. Tyyppinen keskustelu on tosi arvokasta ja totta kai mekin, niin kuin sanottua, niin meidän hankkeet on monesti siellä kunnan rajamailla. Ja. Niin totta kai ihmisiä on myös siellä naapurikunnan puolella, että heidät pitää kutsua yleisötilaisuuksiin, pitää huolta, että esimerkiksi vaikkapa erilaiset tuulenottoalueen kompensaatiot koskee myös naapurikuntaa ja kaikkea tätä, että se on hyvin loogista asiaa, mikä joskus unohtuu, kun siinä joku rajaviiva on joskus vedetty. Kyllä. Ole hyvä. Luonteva kokoonkutsu ja keskusteluavaaja monessa kunnassa on joko kehitysyhtiö alueellinen tai seudullinen tai millainen se onkaan, tai sitten kunnan elinkeinotoimija. Ja siitä vaan sitten piiriä laajentamaan sen porukan ympärille, että ei nämä asiat kuitenkaan ole ihmistä suurempia, ja sitten sitä haetaan tietoa ja kommunikoidaan naapurikunnan kanssa ja laajennetaan ehkä sitä piiriä. Että semmoiseen käytännönläheiseen työhön, selvitystyöhön ja suunnittelutyöhön niin kannustaisin kuntia. Nimenomaan juuri tästä on kysymys, että miten, kysymys oli jotenkin, että miten voitaisiin tehdä yhteistyötä. Ehkä kysymys on enemmän, että hoksataan tehdä yhteistyötä vielä enemmän. Ja sitten, että tehdään jotakin konkreettista. Että sekin on mukava välillä juoda yhdessä kahvia ja todeta asioita, mutta se, että jos niin kuin tavallaan selvitetään yhdessä ja lyödään niitä asioita niin kuin myös numeroiksi niin kuntapäättäjille, niin sitten se päätöksentekokin on enemmän tietoon perustuvaa. Ja meidän alueella me ollaan sitä tehty sitten. Meillä ollaan järjestäydytty sillä tavalla, että meillä on kuukausittaiset kokoukset niin kuin seutukunnan alueella ja sillä käsitellään myös näitä energiakysymyksiä aina ja tuotetaan sitä semmoista ajantasaista tietoa sitten kuntapäättäjille tiedoksi, mutta tämä organisoitumismalleja voi olla monenlaisia, mutta ennen kaikkea se, että hoksataan tämä niin kuin yhteistyön niin kuin tuoma niin kuin lisämahdollisuus. Ja sitten kun se on hoksattu, että hei, tämähän on niin tällä kertaa tosi hyvin näin, niin oikeasti levittäkää tietoa, ottakaa oppia tai yrittäkää kysellä niiltä, jos huomaatte, että tuolla on mennyt tosi hyvin projektit. Niin mitähän niillä on mennyt? Niin, mistä se johtuu, että miksi näin on käynyt? Niin. Ja vielä ehkä sitten sellainen toive, että horisontti aikajänne myös vähän muutamaa vuotta kauemmaksi. Että kunnissa, kun on toimintavuosi, kalenterivuosi ja sitten on vaalikausi, niin ne on aika lyhyitä ajanjaksoja. Että mikä on se meidän visio meidän kunnassa, meidän alueella, mihin me halutaan mennä, millaisena me näemme meidän kuntamme 2030. Että se ei todellakaan ole kaukana, niin kuin sanoit jossain vaiheessa, että ne on ihan tässä huudeilla. Juuri näin. Itsekin olemme tässä vielä työsarkaa sen verran itse kullakin, että ollaan vielä varmasti painamassa eteenpäin. Hei, yleisöstä ja linjoilta on nostettu esiin ja kannatettu Suomen energiaomavaraisuutta. Esitän vielä kysymyksen, mikä rooli tuulivoimalla on tässä energiaomavaraisuudessa? Sieltä Tonilla nousi sormi ensimmäisenä. No, olin tässä muutama viikko sitten energiateollisuuden järjestämässä uusiutuvan energian päivässä, joka on aika hyvä tämmöinen niin kuin valtakunnan tason tsekkaus, että missä energia-asioissa mennään niin kuin kaiken kaikkiaan tässä meidän valtakunnan tasolla. Ja siellä nousi esille muutama vuosi sitten, muistin, että puhuttiin tästä, että Suomen pitäisi
pyrkiä energiaomavaraisuuteen. Ja nyt sitten sillä todettiin, että Suomi on energiaomavarainen, eli se ollaan nyt balanssissa. Tuotetaan täällä energiaa saman verran kuin kulutetaan. Ja se elementti, mikä nyt on tuonut niin kuin lisää tuotantoa energiamarkkinoille nämä viimeiset vuodet, niin se on tuulivoima. Kyllähän se on myös tämmöinen niin kuin ihan huoltovarmuus, turvallisuuspoliittinenkin kysymys, että pystytään niin kuin hajautetusti, puhtaasti tuottaa energiaa ja ollaan sitten omavaraisia sen energiatuotannon suhteen. Nyt nousi sormet ja katson kelloa. Annan teille sellaisen haasteen vielä, saatte kaikki kertaalleen vielä päästä ääneen, pitäkää tämän mielessä, mitä olette tuosta jatkamassa. Meillä on kuitenkin linjoilla myös paljon kuntapäättäjiä eri puolilta Suomea ja kuntavaalit lähestyvät tuossa huhtikuun alussa. Nivotteko vielä tuohon, mitä seuraavaksi tulette suustanne sanomaan, niin vielä sen viestin, jonka haluaisitte kuntapäättäjille tästä keskustelusta mieleen jäävän ja lähettää ne eri puolille maatamme. Ja mielestäni meni niin, että se oli Aapo, Paula ja Tuomas. No niin, eli energiaomavaraisuudesta, niin tuulivoima totta kai lisääntyvä energiatuotanto lisää energiaomavaraisuutta ja mitä enemmän meillä on myös joustavaa kulutusta, niin sitä paremmin sitä pystytään hyödyntämään. Samaan hengenvetoon pitää todeta, että tässäkin yhteistyö on voimaa, eli meillä on varsinkin pohjoismainen yhteistyö on vahvaa, että siitä tulee valtava ylituotanto, jos kaikki yrittää itse olla energiaomavaraisia tai varsinkin ylijäämäisiä. Kuntapäättäjille haluaisin sanoa, toivottavasti viestini menee silleen niin kuin hedelmälliseen maaperään, ainakin noita tuloksia kun katsoo, että tuulivoima on mahdollisuus, uudet investoinnit ovat mahdollisuus ja erityisesti vahva, selkeä, ymmärrettävä, läpinäkyvä luvitus on se avain, millä näitä kaikkia tehdään. Energiaomavaraisuudesta sen verran, että paljon kysymyksiä on tullut nyt pienydinvoimaloista, mutta täytyy muistaa, että ennen kuin ne ovat sitten toiminnassa, niin silloin se aikajänne on huomattavasti pidempi. Et jos ajatellaan sellaista kuitenkin nopeahkoa energiaomavaraisuuden lisäämistä, niin kyllä tietysti siinä sitten tuuli- ja aurinkovoimalat ovat hyviä ratkaisuja. Ja viestinä avointa mieltä ja keskusteluyhteyden rakentamista erityisesti nyt sitten oman kunnan elinkeinoelämää ja yrittäjiä. Mä luulen, että siellä on löytyy ratkaisuja nimenomaan kuntia kiinnostamaan tähän veto- ja pitovoimaan ja sitten siihen kuntien brändäykseen, että millainen me halutaan olla. Ja positiivisella mielellä tässähän on vaan voitettava. Jes, mäkin tuosta noin energiaomavaraisuudesta, niin tavallaan tässä ehkä nyt mennään terminologiaan vähän liian syvälle, mutta tietyllä tavalla en lähtisi vielä katkomaan kaapeleita Suomesta noihin naapurimaihin, että tavallaan on kuitenkin hyvä, että pystytään käymään kauppaa ja sähköä siirtämään myös rajan yli, eli tietyllä tavalla puhuisin ehkä jostain huoltovarmuudesta teknisesti, mutta nyt mennään ehkä nyansseihin. Semmoinen toinen puoli, mikä tässä on, että en yhtään niin ihmettele, että myös tämmöinen energiaomavaraisuus, sähköomavaraisuus, niin on johtaa myös siihen, että saadaan myös materiaalipuolella myös omavaraisuutta kasvattua, että se on myös semmoinen hyvä trendi. Mutta jos mennään siihen, että mitä haluan tästä näin muistettavan, niin se on oikeastaan se, että tämä teollisuus liittyy tosi vahvasti ja tämmöinen valmistava teollisuus myös tähän niin kuin sähkön tuotantoon. Kiitos. Kello käy tasan 11.00. Se tarkoittaa sitä, että meidän lähetys täältä Bursonin studiosta tulee päättymään tähän. Lämmin kiitos kaikille panelisteille tästä keskustelusta. Lämmin kiitos Marjukka Manniselle alustuksesta, kommenttipuheenvuorosta kaikille, jotka ovat tänään äänessä olleet. Iso kiitos teille ihmisille siellä linjoilla eri puolilla Suomea ja maata näistä kysymyksistä ja kommenteista. Minä toivotan teille kaikille erittäin hyvää kevään jatkoa ja kohti vaaleja mennään. Näkemiin.